2010 oli niin vitu sekaisin, että rupesi reppaa vähän kuin säämän nimellä. Ase koko kerran kovin vakuuta kuin metronomi ullama ja koskaan käytä kellokortti. Oot kylmä niinku stetoskopi huterra, kun keskoskopis munat kurkus niinku vitu stetoskopi. Morjesta, ja se on Osmonautti uuden videon parissa. Tänään tulee tätä Aallon kohusarjaa. Ja tänään meillä on haastattelussa OG Ullama ja mitä ei. Terve, terve. Moro, mitä ei. Pelkkää hyvää. Kyllä. Mitä ei ole kuulu? Paljon hommia. Keikkailua. Studion rakentamista, uusia biisejä. Aika lailla pelkkää OG Ullama ja tavaraa tulossa, ettei voi muuta kerkeä tekee. Joo, okei. Okay. No eipä tässä muuta. Aloitetaan meidän näillä kysymyksillä, mitä mä oon kirjoittanut tänne. Ja ensimmäisenä mulla onkin täällä, että milloin sä otit duunan musa? Ihan varmaan joskus ala-asteelta asti jo. Jotain rockibiisejä ruvennut tekemään ja... Okei. Minkä takia rockia? No se oli... Sehän on rockia, metalli, sekoitus. Se oli lähempänä sydäntä silloin ja... Sitten mentiin oikein raskaaseen metalliin jossain välissä ja... Sitten siitä vaihtui räppiin yhtäkkiä. Minkä takia räppiin sitten? Tai niinku, miksi räppiin vaihtui? Tehtiin aika pitkälti sellainen pilaversioita näistä tunnetusta suomi-räppiisestä silloin ja sitten se loppui koko keulumme ja touhu siihen. Sitten ruvettiin sitä metallibändiä sit pyörittää ja sitten bändi kaatui ja bändin musiikkivideokuvauksessa tämä Nuutti Pura, joka on tässä Karumediassa, tekee mulle musiikkivideota, niin sanoi siellä bändin musiikkivideossa, että olisi siisti tehdä OG Ullamalla joku musiikkivideo. Ja sitten mä tein Vesasväkiä ja tehtiin siihen video ja se lähti hyvin pyöriin, niin siitä se lähti sitten taas niin, uudestaan. Joo. Mulla olikin tuossa myöhemmin kysyttänyt just että minkä takia sulla oli ollut sitten tuossa muutama vuosi sitten aika pitkä tauko, olikohan 4 vuotta vai 6 vuotta? 5 vuotta taisi olla joku. Joo, niin oliko toista syynä, kun duuna sitten siinä aikana joo, metalli, joo. Bändi, meininkiä? Joo. Okei, selvä. Millas löytyykö toi... Mitä te duuna sitten niinku tuolta jostain internetin maailmasta vai onko se niinku vaan jossain tietokoneella vaan omilla, että kyllä, löytyykö sitä kyllä jostain? Spotifysta löytyy Right to Remain Silent nimellä. Semmoinen metallipuppu meillä oli. Mutta ei sillä niinku elättänyt itseänsä millään tavalla ja se oli vähän semmoinen... Niin, ollut sen verran iso kunnianhimo on itsellä, että... Niin, kyllä. Joo. Se ei oikein lähtenyt tarpeeksi kovaa se homma. Joo. Oliko se niinku millaisessa roolissa tässä bändissä, että lauloitko vai soititko vai... Soitin kitaraa ja lauloin sitten puhtaita lauluja. Okei, joo, kyllä. Mites mainitsit tuossa just että sä oot duunannut paljon tätä parodia-meininkiä ja siitä löytyykin sun ensimmäiset biisit. Tai no oikeastaan aika lailla... Joo, kaikki aluksi mitä tein, joo. Niin, että minkä takia... Just parodian musiikkia, että miksei just sellaista omaa räppiä, jossa on niinku kuitenkin sillain niinku omat sanoitukset, eikä mikä on niinku parodiameininkiä tai että se on mihinkään niinku toiseen biittiin vedetty. Miksi niinku just parodia, tämmöistä niinku huumorijuttua? Koska ei mulla ollut mitään räppimeininkiä silloin, se oli vaan niinku suoraan sanottuna pelleilyä, ihan täysin pelleilyä, että kokeiltiin vaan ja tehtiin tuommoinen läppä ja sitten se lähtikin leviämään yllättäen hyvin. Okei, joo. Minkä takia muuten toi Cheekin Liekeissä kappale päästään? Onko se ensimmäinen vai toinen vai kolmas? Joku niistä kuitenkin, niin siellä on Cheekin Liekeissä on päässyt tuohon sun remixiin, tai siis niinku, että sä oot tehnyt siitä parodia. Niin, ja minkä takia just Cheek, tai se kappale Liekeissä? Se oli siihen aikaan kova juttu ja jotenkin mä tein sitä mukaan, että mihin biisiin oli helppo niin kuin vähän muokkailla omia sanoituksia. Se meni ihan sen mukaan, että ei mulla ollut mitään rajoja, että kenen biisiin teen. Niin, kyllä. Joo, no kuuntelitko sä paljon Cheekkiä? Ei nyt kuunneltua. Joo, niin vähän kelasinkin. Seuraava topiikki, mistä voitaisiin puhua. Mistä satat vaikutteita? Tai jos pystyt sanoa vaikka jonkun ihan artistin tai jonkun ihan semmoisen normaalin asian, mikä niinku joka päivä kulkee sun elämässä, niin mikä niinku antaa sulle vaikutteita tähän musiikin tekoon?
Jos käydään vaikka ensin joku artisti, onko se jotain jenkkiläistä tai suomalaista tai mitä vaan? Eipä oikeastaan mitään yksittäistä. Kyllä aika pitkälti tuolta jenkkilä puolta sitten lähtee tulemaan. Mitä nyt, aina mä tykkään jostain uudesta jutusta, niin ehkä niistä tulee väkisin niin kuin vaikuttajita. En mä osaa heittää mitään artistia, että niin tarkkaan en kuuntele. Okei. No mitä joku semmoinen asia, joka on niin kuin joka päivä sun elämässä, niin mikä sellainen antaa vaikutteita sun musiikin tekoon? Nyt on vaikea kysymys. Ei mulla joka päivästä mitään semmoista. Tää on vaan niin kuin pakko päästä tätä projektia niin kuin päästä pois millään tavalla. Tää pyörii joka päivä mun mielestä, että kuitenkin muutama jätkä on niinku palkkalistoillakin mulla tässä, että se motivoi itteeni eniten, että kaikilla pysyy raha-asiat jotenkin kunnossa. Niin, tulee leipä pöytään, että jää puille paljon ajalle kaverit. Ja... Joo, pitää miettiä vähän muitakin kuin itteensä, että ei voi ihan ruveta pelleille. Joo. Millaista porukkaa, tai millaisissa hommissa niin kuin ne on sulla? DJ:n hommia vai... Mitäs on mulla tuplaajana ja DJ eka kertaa, sitten DJ:nä ja sitten uusin tulokas nyt palkkasi hänet kuskiksi ja paitamyyjäksi. Meillä on semmoinen bossi, millä me kuljetaan sitten. Okei, joo. Milloin tulee uusia kledyjä? En tiedä. En osaa sanoa vielä. Pitäisi saada pikkuhiljaa päivitystä kyllä listoihin. Joo. Milloin onko tuossa jotain uusia näitä... designeja, on se jo varmaan oikea termi, niin onko tulossa jotain uusia designeja ja, tai niinku, millaisia niinku ne on? Vai onko sitä samaa vanhaa, kun sulla on kuitenkin just se, mikä on... Logoja ja näitä. Niin, että millaista niinku kuvaa paidassa on? Vähän jotain värikkäämpää pitäisi saada pikkuhiljaa, mutta... Niin, kyllä. Ei ole vielä mietitty sen pidemmälle. Että... Joo, okei. Naisille tarvitsisi vaatteita saada. Että... Seuraa IG:ssä. OG Ulmaa, ja sieltä tulee varmasti jotain juttua heti, kun musiikkiledy tulee, jos sua kiinnostaa. Ja ei vesi muuta, mennään tuohon meidän seuraavaan topiikkiin. Ja sä oot sanonut tämän jossain muissakin haastatteluissa, mutta aion kysyä sitä silti. Ja mistä sun nimi tulee, OG Ulmaa? 2010 oli niin vitu sekaisin, että rupesi reppää vahingossa M-nimellä. Ei sillä ole mitään selitystä. Mikä siinä oudointa onkin? Pystyykö sanoa kuitenkin, että niinku, sillä lailla, että monet on ihmetellyt ja ehkä vähän mäkin kuitenkin sillä lailla, kuitenkin naisen nimellä aloit räppäämään, niin onko sillä jotain niinku, taustaa? Ei, ihan vaan päin. Se on vaan niin hämmentävä nimi ja se oli erittäin hämmentävää aikaa ja se oli hämmentävää tehdä niitä parodiaversioita ja sitten kun jatkettiin 5 vuoden tauon jälkeen, niin en mä viittinyt nimeä vaihtaa, että jotenkin se on niin hämmentävä, että se sopii tähän touhuun. Mites nyt kun sä oot tehnyt räppiä ja sä oot nyt saanut paljon näkyvyyttä tässä viime vuosien aikoina, niin mitä se on muuttanut sun elämää? Aivan täysin. Siinä on niinku, siis ei pyöri mitään muuta päässä kuin tämä homma nyt niin kuin päivästä toiseen, että kaikki pyörii tämän ympärillä tällä hetkellä, mitä teen. Niin, kyllä. Millaista duunea sä oot tehnyt ennen tätä räppijuttua? Mistä sä oot saanut sun päivän leivän? Mä olen vähän tehnyt kaikennäköisiä pätkätöitä, mutta mä olin lihanjalostetyöntekijänä ja sitten mä sain liiton päivät täyteen. Sitten päätin, että mulla on se 500 päivää. Että mä olen 500 päivää liiton rahoilla ja mulla on 500 päivää aikaa saada tää homma pyörimään sen verran, että mä pystyn elättämään itteni tällä ja sit kävi vitunmoiset tuurit. Kyllä. Mitäs millaisia duuneja sä kelaisit nyt tekeväsi, jos et sä niinku räppäis? Tai niinku, mitä sä niinku tekisit nyt, jos sä et räppäis? En todellakaan tiedä. En tiedä. Pystytkö sä kuvittelemaan? En pysty kuvittelemaan mitään muuta. Ei. Siis jotain musiikkiin liittyvää ainakin, jos en mä pystynyt kuvittelemaan mitään muuta. Niin, kyllä.
onko se kauan haaveillut tästä niin kuin urasta, että kuitenkin sä keikkailet no, aika lailla kaikki viikonloput, ainakin mitä mä oon ymmärtänyt kaikista noista Instagrammeista ja muista. Äijä on ollut kuitenkin kaikissa noissa isolla festivaaleilla esiintymässä ja Solar Soundissa ja Weekendeillä ja Mellakassa tuossa, missä mäkin olin ja missä tavattiinkin ja tulin siellä puhumaan. Ja kaikki nämä isot festivaalit ja mikä on ollut kesän toi, mikä se olisi hyvä sana tällä, että niin kuin parhain keikka tai joku semmoinen, missä oli jotenkin, jäi jotenkin tosi hyvä mieli. Pystytkö sanoa jotain niin kuin yhtä? Cimerockin jäi itselle semmoiseksi. Se yllätti. Se oli erittäin kova. Meillä oli vielä niin kuin lava sillä lailla, lautta periaatteessa niin kuin vedessä. Joo, mä näinkin siellä oli videota. Siellähän oli just toi Kledoskin esiintymässä ja kaikkia noita muitakin. Ja, niin sulla oli IG:ssä joku video jotain, että parhain yleisö tai jotain. Jos mä oikein muistan tämmöisen postauksen. Ja Rovaniemellä ostaa juhlia. Joo, kyllä. Se jäi vähän kyllä eniten. Mitäs tämmönen kommentti, mitä tuolla paljon pyörii, tai niinku, niin, tuolla sun IG:ssä ja YouTubessa, ja tämmönen, että milloin blogfesteille, kuvitteletko sä, tai niinku, pystytkö sä, miten se olisi niinku hyvä sanoa tällä vittu, niinku, pystyisikö sä kuvitella itses vuonna 2019 esiintymässä blogfesteillä? Totta kai. Joo. Onko sellainen, missä sä haluaisit esiintyä kuitenkin? Joo. Joo. Se on kuitenkin sellainen, jos pystyy sanomaan, että se on kuitenkin sellainen räpin niin kuin semmoinen pää niin kuin tapahtuma kuitenkin Suomessa joka vuosi siellä Tampereella. Olisi kyllä kova, jos äijä pääsisi esiintyä sinne, en osaa puhuakaan enää. Että pystytkö sanoa jonkun tämmöisen hauskan fanitapaamisen tai jotain, niin kuin, mikä on jäänyt mieleen? Mikä on joku, joka just kuuntelee sun musaa ja tullut jotain juttelemaan tai jotain vastaavaa, niin joku hauska tämmönen tapahtuma. Tai Tampereella. Olisi kyllä Semaforissa, oltiin keikalla ja keikkajärjestäjä oli sitten sopinut tämmöisen, oli tehnyt Facebookissa kilpailun sinne keikkatapahtumaan Facebookiin, että saa sitten keikan jälkeen fanitapaamisen, puolen tunnin fanitapaamisen niin kuin. Ja mulle ei kerrottu tästä mitään. Okei. Oltiin aika pihalla koko porukka siellä ja oltiin valvottu paljon. Ja sitten keikan jälkeen päästiin backerille, niin sitten sieltä tulikin 4 ihmistä, joiden kanssa mun piti pitää fanitapaaminen ja mä olin aivan paskana. Sitten ne ymmärsi heti ja huomasi, että nyt on vähän heikko happi, niin sitten sanoin, että kyllä me jätetään ihan rauhan tässä, mutta saadaanko nimmarit, oliko synnyt lapsille tai jollekin kavereille, kahdelle likalle piti kirjoittaa niin kuin nimmarit. Ja ne halusi, niin kuin, että keksitään nyt nimet vaikka, että oikein nimmari sitten Ninalle ja sitten toinen oli vaikka oikein nimmari sitten Heidille. Niin sitten mä kirjoitin 2 lappuun, toisen kirjoitin Nina ja toisen Heidi ja annoin ne niille takaisin. Unohtui niin kuin nimmarit aivan täysin, että sinne katsoi vaan mua ja oli sillä, että juu, nyt on parempi jättää teet rauhaa. Että unohtui, niin kuin, kirjoitin vain niiden nimet siihen paperille ja annoin eteenpäin. Okei. Nämä on hyviä nämä fanitapaamiset. Aika outo keissi. Mitäs joku toinen, pystytkö sanoa jonkun toisen vielä? Jonkun toisen hauskaa jutun. Nämä on aina hauskaa näissä haastatteluissa, että aika erilaisia ja hauskoja juttuja noin. Sanon noin muutkin, ketä on ollut tässä haastateltavana. Mm. Olisi kiva kuulla joku toinenkin vielä. Niin kuin muistais. Paljon viikkoa pidemmälle muistan. Kyllä siis ne on hienoja, että jotkut tulee oikeasti selittämään että, tai kertomaan, että niin kuin vaikka aiheet onkin vähän tommosia erikoisia, niin silti niistä on niinku apua joillekin ihmisille. Niin kyllä. Että en nyt osaa selittää, mutta niinku auttaa niinku vaikeimpina aikoina. Jotenkin saa niinku sen huumoripuolen kuitenkin toista aiheesta esiin sitten mun biisien avulla. Niin. Joo. Mites
Yle X tota, aikoinaan, kun tuli tää Makia-biisi, oli kommentoinut sitten tota, tästä kappaleesta, että tota, mikäs se nyt olikaan ne termit, kun mä olen kirjoittanut tänne ylös. Ja, misogynia. Täällä on, että viihteellä ja taiteella on kuitenkin omat hyvän maun rajansa, ja tota, tää kappale niin kuin ylittää ne hyvän maun rajat. Ja sitten jotkut muutkin tota, noi mediat on kommentoinut jotain, että tällä, jotain tämmöisiä termejä, että se olisit muka naisten väkivaltaa, ihan noiva artisti, niin mites tämmöiset kommentit, niin kuin, miten ne herättää sua tunteita? Koska musta tuntuu, että kuitenkin se ei ole todellakaan sun, niin kuin se, mitä sä haet tällä. Ei todellakaan, niin, ei todellakaan. No kuulostaa kuitenkin sillä siis silloin tota, tehtiin yleäksellä se haastattelu, sitten tota se julkaistiin, sitä tehtiin ihan koko artikkeli ja siinä oli aika huono sävy siinä artikkelissa just, että leimasivat mut ihan ihan persereijäksi. Sitten tota mun keikkamyyjä soitti mulle silloin, että näitkö millainen juttu tuli. Ja kyllä siinä hetken aikaa mietittiin, että tämä ei ollut kyllä hyvä juttu välttämättä. Mutta sitten menin sen yleäksi Facebook-sivuille siihen päivitykseen, mihin olin jakanut tota sen artikkelin. Niin se oli joku 200 kommenttia ja yksi niistä kommenteista oli niinku samaa mieltä niiden kanssa. Että kaikki muut oli sellainen, että vittu yleäksi poikotti. Sananvapaus saa olla, saa vetää mitään vaan. Niin, niin, ja kyllä. Sitten Yle X:n takia, koska sitten tuli iso juttu, niin sitten se myi platinaan se biisi, että ei mulle kerännyt tulla mitään paskoja ajatuksia siitä. Ja enkä ymmärrä, miksi pitäisi tulla, koska pilke silmäkulmassa ja pikkusen pitää miettiä, että mitkä kaikki on ihan sanatarkkaan totta, mitä mä biisissäni sanon. Niin, niin kyllä. Toi on tota... Munkin mielestä aika outoja kommentteja kuitenkin, että joo, leimataan tollaista. Että niin kuin, ei osaa siellä toi toimittaja lukea, tai sillä tavalla, niin mitäs mä nyt sanon, niin kuin, että se on kuitenkin huumoria ja just taidetta ja musaa. Ja sitten niin kuin, paljon jenkeissä niin kuin rapissään käytetään niin kuin, aika lailla kuitenkin tollaisia samoja termejä. Ehkä ihan niin kuitenkin noin rääväsuisesti, mutta kuitenkin käytetään tollaisia juttuja. Ja tota, sitten se on siellä kuitenkin ihan fine ja ne on just niitä niin kuin, parasta tällä hetkellä. Niin, sitten kun niin sama tekee suomen kielellä ja sitten se on niin kuin, heti niin kuin, murhata, että hei, tai hyvä. Se on outoa, niin, se on outoa, joo. Mutta se varmaan meneekin just täällä Suomessa ainakin niin, että kun sä kuuntelet kappaleissa, sanotaan mitä säkin oot sanonut, ymmärrät jo kaikki sen sanan. Mutta jos tulee joku Young Thugin vaikka biisi, ei sit ymmärrä mitään. Joo, kun se on just sellaista. Liian selkeää. Niin. Sellaista. Ja sitten siinä kun se sanoo samalla lailla, niin monella menee ohi. Pitäisi lukea jotkut lyriikat ensin. Joo. Ja sitten niin kuin jotain kääntää ja käyttää varmaan. Että ymmärtää jo kaikki sen sanan, jos se osaa hyvin englantia ja näin. Se on liian, mutta... selvää, liian paljon selvää tuosta Makiasta. Että... Niin, niin, ja sitten siinä on muutenkin hyvä sillä artikulointi, että niin kuin tajuaa, että mitä siinä niin kuin puhutaan. Joo, joo, ei jää epäselväksi. Niin. Tai ilmeisesti siis jää jollekin, koska mulla on kysytty, niin kuin, että onko tehnyt oikeasti noita asioita. Että repinyt joku vitun auki, niin en nyt ihan ne ole niin tehnyt kyllä, että... Pikkusen pitäisi miettiä, että... Niin, niin, kyllä, kyllä. No, hauska lukea tuolta netistä, että just tollaisia, että onko toi totta ja kertooko toi sun elämästä. Ja... Siellä tota, jo, tota, mikäs toi nyt olikaan, toi just tää Guenna-juttu, mikä tuossa lopussa on, sielläkin kysyttiin, että... Tai joku oli kysynyt, että kertooko sun kappaleet sun omasta elämästä vai onko ne vaan tota, keksittyä, niin tässä kuului, että ne on... keksittyjä juttuja. Että... Ei ole keksittyjä juttuja. Tai siis niin kuin tämäkin just, että tarkoitan... Ei vaan ne on vähän niin kuin fiiliksiä, ihmiset ymmärtää vähän väärin, että mä olisin tehnyt tämmöisiä asioita, esimerkiksi Makiassa sitten taas niin kuin... Nyt vaikea selittää kyllä, että kyllä kaikki mun biisit niin kuin ne liittyy mun elämään tai mun ympärillä tapahtuviin asioihin, että tietysti värikynää käytetään, mutta en mä niin kuin ihan tuulesta näitä tempose. Tietysti Makia nyt oli vähän eri. No missään vaiheessa mä en sano siinä biisissä, että oon tehnyt jotain niistä jutuista, vaan ne on niinku, tiedätkö vaikka jotain eri erofiiliksiä esimerkiksi, niin, niin, että niin, ne niin on niinku, miltä voi tuntua sillä hetkellä jostain ihmisestä. Ja sen takia se on niin suosittu biisi, koska mä veikkaan, että ihmiset osaa samaistua siihen. Kyllä. Ja sit niinku just, toihan on tapa niinku just purkaa tunteita, että just niinku tekee biisin jostain aiheesta, kuten just vaikka erosta. Ja... Joo. Joo. Kirjoittaa siitä ja tekee siitä niin kuin laulun, niin se on
auttaa tässä. Ja niin, silloin ei kyllä ollut mitään semmoista, mutta pystyi niin kuin muistelemaan vähän jotain menneitä asioita. Niin kuin mä en oikein edes muista, minkä takia, mistä se biisi lähti. Mutta onneksi lähti. Niin, niin kyllä. Se kuitenkin myi platinaakin, just kuten mainitsit, ja kohta 5 miljoonaakin. Joo. Millaista se on kuitenkin, tai niin kuin, miltä se tuntui saada oma semmoinen platina-juttu, että niin kuin, kuitenkin, että mä en tiedä, niin kuin, kun sä otit duunarappia, mä en tiedä, millaiset odotukset sä laitat, että minne sä haluat yltyä, ja, tai niin kuin, millä tasolla sä haluat päästä, ja nyt sä saat siitäkin platinaa, joka on niin kuin, just niin kuin, ylin käytännössä kuitenkin näistä, mitä voi saada niin kuin biisin kuunnelluista tai silleen. Niin, tota, millaista se on saada platinaa ja olla kuitenkin sillä, että oot keikolla koko ajan ja kuitenkin aika korkealla kuitenkin. Ei sitä oikein niin kuin ymmärrä, eikä vieläkään tajua oikein tätä koko hommaa, että miten tämä niin kuin lähti yhtäkkiä näin etenee. Mutta se platina-juttu oli, niin kuin, en olisi osannut odottaa niin kuin yhtään. Tämä on niin kuin pelkkää yllättymistä tämä koko projekti. Niin, niin kyllä, kyllä. Joo. Tota, ainakin kappaleen tekohetkellä, just tämän Makian, ja tota, sä olit silloin, jos mulla on ihan oikeaa tietoa, sä olet levyyhtiötön artisti ainakin silloin. Joo. Onko tota, toi ääni muuttunut kellossa, että ootko sä päässyt jollekin levyyhtiölle? Siis paljon on tarjouksia tullut, mutta olen päättänyt ajat sitten, että ei mitään järkeä lähteä, että ei ole mitään tarvetta. Vie vaan kaiken välistä. Ja niin, niin kyllä. Tämä on rakennettu niin pitkään, että tämä menee ihan omalla painolla, että kukaan ei pysty määräämään, mitä mä biisissäni sanon. Ainoa, mikä nyt tietysti jotain julkaisia ehkä pitäisi ruveta katsoa jossain välissä, koska levyyhtiöt pääsee määräämään tuossa Spotifyta niin paljon, että eihän se pääse satana listoille kohta enää. Niin, niin kyllä, kyllä. Mites, tota, pystytkö sanoa jotain noita levyyhtiöiden nimiä? Onko se, niin kuin, ehkä tällaista asioista ei sillä niin kuin puhuta sillä että ketkä on halunnut tehdä sunkaan bisnestä, mutta pystytkö sanomaan jotain levyyhtiöitä, jotka on laittanut sulle viestiä, että joo, haustella meille duuna musa. En viitti sanoa, mutta mä voin kertoa sen, että tarjoukset, mitkä sieltä on tullut, on ollut niin kuin sellaisia, totta kai olisin lähtenyt varmaan jokaisen mukaan, jos ei olisi niin kuin itsellä osaamista tehdä biittejä, äänittää, mutta sitten taas ne on niille artisteille, jotka ei pysty tekemään mitään muuta kuin kirjoittamaan ja räppäämään, totta kai silloin kannattaa lähteä tuollaiselle paskatarjoukselle. Sitten loppuvaiheessa rupesi tulla todella hyviäkin tarjouksia, niin kuin, mutta mä vaan tajusin, että mulla on niin iso verkosto tässä jo, että en mun tarvitse ottaa levyyhtiöä tuohon. Ja niin. Sieltä ymmärrettiin ihan täysin, että oot ihan oikeassa kyllä. Että niin, niin, kyllä, kyllä. Sä sanoit, että sä oot duunannut itse biittejä, niin tota, onko sä duunannut, tota, tai teekö sä niin kuin siis itse noi taustat näihin sun omiin biiseihin, paitsi niin kuin Ratasessareissahan nyt on aina noi, tota, nää niin kuin niin kuin muiden tekemät taustat, siellä nimen perässä aina lukeekin, että ekassa on just tota, ekassa on, mikä se nyt onkaan, tota toi Tripping niin Paris, niin ja tota, tuossa USA on just tää Bass Slater, eikö ookki? Bass Slater, niin, niin, Bass Inside. Joo, okei, nyt mä sanoin jotain ihan omia nimiä. Niin mistä sun omista biiseistä löytyy sun itse tekemä tausta? Huumetukka, Sherlock ja Syvällä part 1, niissä on nyt itse tehdyt biitit ja sitten tota Orjassa Kettokasvinen tekevä biitti ja loput taita aika pitkälti olla sitten vähän jostain biittisivustoilta ostettu ja jenkkisivustoilta, mutta tykkään käyttää niitä erittäin paljon. Joo, kyllä. Mikä tuossa tota, Ratasessari näissä, jos voi sanoa saagoiksi, niin on tullut nyt 1, 2 ja 3, ja niin tota, mikä on saanut sit niinku idean alkaa tekemään sillain niinku näitä Ratasessari näitä niinku julkaisuja? Että aina on niinku toi joku tota, jonkun muun tekemä biitti just jostain netistä, että ne on Spotifyssa kavissa sen takia, että sulla on niihin niinku, ei oo oikein, niin, ei oo. Niin, että niissä on just tämmönen biitti, että mihin sulle oikeuksia ja mikä on saanut idean alkaa duuna näitä Ratasessareita? Siis mulle tuli vaan semmoinen fiilis, että haluaisin kokeilla tuommoista
psykeä yhdistettynä suomiräppiistä ja viikko siitä eteenpäin niin oltiin kirjoitettu sanat ja äänitetty, tai äänitetty kuvattu se, kun livenähän se vedettiin. Ja ei me niinku odotettu siitä mitään ihmeellistä ja julkaistiin se. Sitten se räjähti sillä tavalla, että oikeastaan se oli se käännekohta koko urassa. Niin kyllä. Tuli vain niinku kokeilu. Sehän taitaa olla sun YouTube-kanavan katsotuisoon, joo. Niin, kyllä. Paljon silloin oikein onkaan nyt näyttökertoja? Niin kuin, onkohan ehkä kolme? Olisiko joku 4,5 ehkä? Ai niin paljon, okei. Mä muistan ihan väärin. Selvä. Minkä sä luulet, että mikä siinä on se, että miksi se lähti niin kovan nousuun? Koska siinä oli jotain uutta. Niin. Hirveästi niitä ei ole näkynyt. Jengi tykkää opetella ulkoa noita ratasessareita. Ne on niin kuin, paljon tulee viestejä, että niinku odottaa uutta ratasessareita, että heillä on kavereiden kanssa tyylin veto, että kuka osaa ensimmäisenä ulkoa. Sitä on tullut ihan hauska ilmiö. Kyllä, joo. Mä oon nähnyt aika paljon tuolla Snapchateissa ja vastaavissa, ja jengi on vetänyt just tästä ratasessari ykkösestä sitä tosi nopeata kohtaa, mikä alkaa siinä jossain minuutti 10 kohdalla, vai mikä onkaan se. Joo. Pystytkö, mulla onkin täällä laitettu itse asiassa viimeiseksi se, että jos pystyisit heittämään sen tässä näin, mutta jos vedetäänkin se tähän väliin, pystyisitkö vetämään sen tässä näin, se, miten se menee, on tämän koko kerran kovin paukutaan kuin metronomi, se kohta. Pystytkö heittämään sen tässä näin? Pitää tulla keikoille katsoa. Okei, joo. Elikkä ei nyt lähde. Jätetään jotain keikoillekin. Joo, kyllä. Siellä kurkku vähän paskelee kaikkeen. Niin, kyllä, joo. Ei ehkä vedetä sitä nyt sitten tähän väliin. Paitsi jos beatboxaat siihen taustalla. Okei. Ei ole sammennettyä niin nopeasti, että mihin tää niinku, mitä siihen vaatii, että pitäisi vetää ihan sillä lailla tutututututu tuolla vauhilla jotain hyvää beatboxia. Sullahan tuli nyt just tää uusi ratasessari tuossa ehkä viikko sitten, 2 viikkoa sitten. Ja täällä on tullut tämmöisiä kommentteja, otin sieltä. Tässä oli yksi semmoinen niinku just top comment, niin missä on niinku eniten tykkäyksiä siellä. Ja tässä lukee, että tässä oli liikaa yritetty miellyttää niitä Ullamaajan kuuntelijoita ja niinku näissä merkeissä faneja, jotka tykkää vain ratasessareista, eikä niin sanotusti alkuperäisestä OG Ullamaajasta. Tää ei ole yhtään enää Ullamaajan kuulinen biisi ääni, kun muutettaisiin voisin luulla joksikin teinipoppariksi. On vähän vedetty hyvin tää niinku sanajärjestys. Ja niin miten kommentoit tätä asiaa? Jos mua kiinnostaa noi kommentit ja niiden ihmisten mielipiteet, niin kyllä mä kysyisin niiltä sitten, että tohon mä voin vastata, että mä aion tehdä kaikkia eri genrejä ja kokeilla mahdollisimman paljon kaikkia eri juttuja. Okei, Ullamaille, että se ei rajoitu mihinkään. Tulee sitten saatana huumetukka ääntäkin vielä ja tulee vähän rakkauslauluja ja täytyy ikinä keksitäänkö. Että en mä voi siihen mitään muuta sanoa. Ei voi miellyttää kaikkia. Niin kyllä. Mites milloin tulee uutta musiikkia? Heti kun saadaan toi studio valmiiksi. Okei, onko sulla jotain biisejä nyt niinku tehtynä valmiina, että ne jossain nyt tulee jotain röhtäsyjäkin, niin tietokoneen tuolla syövereissä. Joo. Niin onko paljon musiikkia? Varmaan joku 4-5 biisiä alkaa olla niinku aika pitkälti valmiiksi kirjoitettu, että vaatisi nyt äänityksen vielä ja sitten musiikkivideo. Okei. Musiikkivideot mä ajattelin kuvata kyllä ihan jokaisen, niin kuin olen tähän mennessäkin kuvannut. Joo, kyllä. Mites kuullaanko me sulta joku vuosi vielä koko pitkä levy, albumi? En usko. Okei, minkä takia? Levystä jää suurin osa biiseistä kuuntelematta ihmisille, että siellä yleensä vaan valikoituu 2-3 biisiä. Ja muutenkin mä tykkään tehdä tällä niin kuin pikkuhiljaa julkaista aina yksi sikku kerrallaan, koska mä tykkään tästä musiikkivideopuolesta niin paljon, että oikeastaan noin julkaisut on niin kuin 50-50 musiikkia ja musiikkivideoita, että me yritetään aina saada se visuaalinen puolikaus kuntoon. Niin kyllä. Toi on kyllä fakta. Siinä on hyvä esimerkiksi Makiassa, että jos mä olisin julkaissut sen ilman musiikkivideoa, niin se olisi ollut paljon niin kuin raaempi. Sitten kun julkaistiin se tuon musiikkivideon kanssa, niin siihen saa sen huumoriarvon, jonka se vaatii.
että käyttää niin musiikkivideoja siinä tavalla hyväksi tuossa tuollaisissa julkaisuissa. Toi on kyllä fakta, ainakin mulla käy kans sanoin, että jos tulee just albumi, joku 15 biisi, 10kin, niin moni biisi menee ohi. Joo. Ja se on tosi vaikea jotenkin lähteä kuuntelemaan, kun on tullut niinku 10 uutta biisiä. Se on todella paljon helpompi kuunnella, niinku, kun tulee just joku yksi biisi, koska no, siihen ei mene niin paljon aikaa. Niinpä, ja niinpä. Sitten just joku EP. No EP on aika helppo kuunnella sillä, just, jos saa jotain 3-5. Joo, EP se voi ollakin mahdollista, että tulee jossain välissä, mutta koko pitkään ei ole kyllä tulossa se on. Niin se on mullakin just sillä, että toi tämmönen kuin Shake West, onko kuullut? Just sillä tuli, tai niin kuin nyt kesällä semmonen hittibiisi, semmonen Mo Bamba-niminen, semmonen missä se just aika Hoos Calling. Joo, no kuitenkin se on semmonen aika iso biisi, niin sillä on satoja miljoonia striimejä nyt kaikissa näissä palveluissa. Ja sillä tuli toi koko pitkä albumi, tykkää siitä tyypistä, mutta niin kuin 15 biisi on vaikea kuunnella. Joo, ohimenee. Niin niin, älkää tehkö albumia, please. Julkaiskaa vaan sinkkuja, oikeasti. Se on niin paljon helpompi kuunnella. Ja joo. Elikkä ehkä mahdollisesti joskus tulee suut joku EP. Joo. Koska niin, no, se on paljon helpompi kuunnella. Sitten taas mulla on niin paljon eri genrejä. Mulla on vaikea tehdä sitten taas joku 3 biisin EP, että jokainen olisi aivan eri tyyliä keskenään. Että katsoa jossain välissä, jos sattuu käymään niin, että tuleekin samanlaista settiä useampi biisi putkeen, niin sitten voisi tehdäkin, mutta joo, kyllä. Näillä mennään. Seuraavaan topikkiin, ja tämänkin sä oot sanonut monissa haastatteluissa, mutta kysyn sitä silti tässä, sä oot kertoa tämän asian tässä näin, myös tässä mun videossa. Ja minkä takia anonyymius, onko se oikea sana? En mä tiedä, kuitenkin, että sä käytät niin kuin maskia, että sä oot niin kuin, haluat olla, että sua niin kuin tunnisteta. Niin, no. En mä nauti semmoisesta, että ihmiset ryntäilee mun luokse, että kyllä mä haluan olla niin kuin rauhassa. Se nyt meni vähän vituiksi tuossa vaiheessa, kun vaihtoi Common People-aurinkolaseihin, mutta silti koita nyt jotenkin edes piilotella identiteettiä, että se aiheet on mitä on ja muutenkin ihmiset on idiootteja, niin yritetään pysyä mahdollisimman piilossa. Niin kyllä. Minkä takia Common People vaihtui aurinkolaseihin? En mä saanut happea enää keikoilla. Niin. Alkoi olla niin raskastettu. Niin, no ihan varmasti, jos on semmoinen paksu tollain päällä. Ja kyllä. Mites muuten monet puhuu niin kuin yleisesti, että kun on niin kuin tällainen tatuointeja näkyvi, tai mites minä nyt oikein kysyn tällä järkevästi? Että niin kuin, kun on tatuointi, niin sitten kuitenkin sitäkin kautta jengi tunnistaa. Joo. Niin mites minä nyt? Kaulatatuointi oli virhe. Että kyllä. Siinähän se, että sen avulla on helppo tunnistaa, mutta niistä mä niin kuin meinasinkin, että niin kuin, miten se on vaikuttanut just, että kun sulla on tuollaan tosi näkyvässä paikassa, että toi on semmoinen, mistä niin kuin sua varmasti tunnistetaan, että sulla on tuossa toi ruusu vai mikä kukka onkaan. Niin, tossa noin. Kyllä aika monet tunnistaa, mutta ei liikaa vielä. Mikäs on sun oma lempibiisi iteltäs, kun mä oon käyttänyt aikaisemmissa haastatteluissa tätä esimerkkiä, että jos sä tutustut joskus johonkin uuteen henkilöön ja sitten jossain vaiheessa kerrot sillä, että joo, mä teen tällaista räppimusiikkia. Ja sit se on sillä, että heitä, tai niinku soita joku sun biisi. Minkä biisin sä soittaisit? En mä välttämättä kertoisi, että mä teen musiikkia. No, joo. Mut niinku jos ehkä ratasessa nyt ykkösen, se on sen verran neutraali, että sen mä voisin näyttää niinku ensimmäisenä. Okei, okay, joo. Mutta sitten taas lempibiisit itselleen, ei mulla nyt ole sillä lailla omaa lempibiisiä, mutta jos miettii vaikka, että mikä on hauska vetää keikalla, niin kyllä huumetukka aika. Niin, aika, se olisi tällaista klubimusiikkia menevää ja joo, menee nopeasti. Ja niin, kyllä. Mistä kappaleesta sä oot niin kuin erityisen ylpeä? Siis sillä lailla niin tarkoitan niin kuin siitä, että se kuulostaa hyvältä ja siitä tuli niin kuin hyvä kokonaisuus ja niin poispäin.
sanoisin, että huumetukka, että siinä on kuitenkin oma biitti ja omat miksaukset. Ja itse tehnyt se melkein alusta loppuun, että sitten Peltoniemen Antti lopuksi masteroi sen, mutta että se myi kultaan, niin vaikka itse tehnyt alusta loppuun, niin se oli semmoinen hieno juttu itselle, mikä tuntui hyvältä. Kyllä, joo. Mistä tota lainista, jos voi sanoa niiltä, mistä sä oot erityisen ylpeästä lyriikasta? En tiedä. Kai joku on. Ei, se pää on siinä kunnossa, että ei voi muistaa tommosia. niin, okei. Okay. No joo, okei. Okay. Otetaan toi seuraava. Kenen kanssa haluaisit duuna musaa? Voidaan käydä tällään kahdessa osassa. Elikkä niinku just sillä jotain suomalaisia artisteja, ketkä on just niinku mahdollisia. Että pystyisit duuna niiden kanssa. Ja sit joku sellainen niinku ulkomaalainen artisti, voi olla vaikka edesmennytkin ihan mitä vaan, kenen kanssa olisi duunan musaa, että ei ole niin kuin millään tavalla, sen ei tarvitse olla mahdollista, mutta sano jotain, käydä vaikka ensimmäisenä se suomalainen, joku semmoinen suomalainen artisti, että kenen kanssa olisi tehdä yhdessä biisi. Voi sanoa montakin. Ehkä paremminkin, jos sulla tulee monta mieleen. Mä voin paljastaa sen verran, että nyt Julma Henry ja ENRP:n kanssa tulee yhteisbiisi. Okay. Ja sitten sairastajien kanssa vielä vähän suunnitteilla kanssa. Ja ne on sellaiset, mitkä on niin kuin halunnut pitkään tehdäkin. Ja sitten olisi yksi hauska vielä, mistä ollaan puhuttu jätkien kanssa, semmoinen posse-biisi, missä olisi kaikki maskiäijät. Niin, kyllä. Eivisteet ja Julmääri ja sairastajien. Ja... Kyllä. Onko jotain muita vielä? Jotain suomalaisia? Vaikka jotain, kenen kanssa tehnyt aiemminkin musaa, mutta niin kuin kenen kanssa olisit duunaa lisää musaa. Muita just kuin Midas ja nää, mutta niin kuin jotain muita. Likaselit elän kanssa. Okei. Minkä takia heidän kanssaan? No se on aika sama henkistä meininkiä heille. Että... Niin, kyllä. Ja Rampun kanssa ollaan tavattu ja tehty Sherlockikin yhdessä, niin on hauska työskennellä hänen kanssaan ja heidän kanssaan. Joo, okei. Mites sitten joku jenkkiläinen artisti, joku ei tarvitse olla millään tavalla mahdollinen, mutta niin kuin, jos saisit päättää tänään joku soittaisi, että hei, saatte yhden artistin kanssa biisin, ihan kuka vaan maailmasta, voi olla edesmennyt, ihan mitä vaan, niin kenen kanssa tekisit biisin tänään? Jari Sillanpää. Okei, Jari Sillanpää. Se tulisi tehdä kertsit. Okei, aika kova. Ehdottomasti. Mut pystytkö sanoa vielä jonkun ulkomaalaisen? Niin, jonkun semmoisen vähän niin kukaan käytännössä sillä lailla. En mä tiedä. Lähtisikö mä sekoittaa ihan noin. Niin. En osaa sanoa. Okei. No mitäs joku tuottaja? Pystytkö sanoa jotain suomalaisia tuottajia? Kenen kanssa haluaisi tehdä yhdessä musaa, jotain just, että kenen kanssa et ole tehnyt. Mä en paljon tunne ketään tuottajia tai muutakaan, että no vaikeita kysymyksiä sinänsä, että mä käytän omia tai sitten jos noin nettisivustot, että ei mulla oikein tietoa suomalaisista tuottajista. Okei. Sitä vähän niinku, niin. Okei, joo. No mites jotain sitten, tiedätkö jotain ulkomaalaisia tuottajia, jotka on tuottanut jotain artisteja, ketä sä kuuntelet, kenen kanssa olisi niin kuin siisti duunaa joku biisi, että joku sairaan hyvä tuottaja tekisi jonkun taustan sulle ja sitten sä räppäisit päälle. Siis voihan olla vaikka kuinka hyvä tuottaja, mutta se tekemä biitti voi olla todella paska, niin sen takia mulla ei ole mitään tuottajia, kenen kanssa mä haluan, eikä mitään tiettyä tuottajaa, kenen biittejä mä etin, vaan nimenomaan mä pelkästään kuuntelen kaikkia niin kuin sivustoja läpi, ja sitten kun se biitti iskee, niin sitten mä otan sen, että ei mulla ole mitään. Heti kun mä kuulen biitin ja mä tiedän heti, että onko se mistä mä haluan tehdä, että en mä tiedä niin kuin tuottajista. Jos toi oli nyt no, vähän vaikeasti selitetty, mutta kuitenkin. No mä kyllä ainakin ymmärsin kyllä. Joo. Okei. Selvä. Eikä mä en ole niin kohden räppipää oikeasti, että kyllä tulee kuunneltua aika paljon kaikkia muita genrejä. Okei. Millaisia? Ihan niinku raskasta metallia ja koneen musiikkia ja ihan kaikkea mahdollista. Pystytkö sanoa jotain noita bändejä, kun ihan varmasti joku
joka katsoo tätä videota, kuuntelee jotain niin kuin just heviä, niin pystytkö sanoa jonkun bändin, ketä sä kuuntelet? Kukaan niin kuin... Tiedätkö, ei mulla, mä en kuuntele mitään tiettyjä bändejä tai tiettyjä artisteja, vaan mulla on vaikka soittolistalla jotain tyylin yksittäisiä biisejä vaan kaikilta, että ei mulla mitään niinku... Sitä nyt vaikka... Architects. Okay. Sen niminen bändi, se on aika kovassa nousussa itsellä nyt. Okei, selvä. Mites pystytkö sanoa jonkun voimabiisin tällä hetkellä? Tämä on tämmönen kunnon basson slämmäri hype kysymys, mutta pystytkö sanoa jonkun tämän hetken voimabiisin? Mikä se olisi? Arkkitektien tai Hereafteri. Okei. Kyllä se on semmoinen. Se on siis jotain just raskasta. Se on raskaampaa metallia, juu. Okei. Ja vielä tämmönen nopeasti, niin pystytkö jonkun hyvän EDM-biisin sanoa tähän väliin? Mä en itse niin oikein kuuntele kumpaakaan maailmaa EDM, enkä mitään heviä, mutta varmasti joku kuuntelee, joka katsoo tuota videota, niin pystytkö kertomaan jonkun hyvän EDM-biisin semmoisen jonkun? En mä tiedä mitä, en kyllä osaa mitään EDM-biisiä sanoa. Aina kun multa kysytään jotain lempikappaleita tai artisteja, mä menen ihan jäähän aina, koska mä muistan mitä mä edes kuuntelen. Niin, mitä niin. Biisejä muista, kun kuuluu vaan soittolistalta pyörimässä soin. Okei. Joo. Se genret on niin... Tai siis ei ole nimenomaan mitään yksittäistä genreä, vaan mä kuuntelen ihan niin kuin laidasta laitaan kaikkea, niin sen takia omat soittolistakin ihan niin kuin näyttää siltä, että siinä on vahingossa vaan heitelty biisejä joka puolelta, mutta... Okei, joo. Ja aina ollut sillä, että mä haluan pitää mitään rajoitteita itselle, että vittu niin. Pakko kuulla metallia, ettei se kuulla räppiä, vaan tehdään. Se on hyvä, että niin. Monet on just, varsinkin, mä en nyt tarkoita mitään pahalla tietenkään, mutta aika paljon just tällaista, mitä kutsutaan just niinku aitopäiksi, niin kuin tällaista, niinku, jotka kuuntelisi tämmöistä OG-hiphopia, on tosi yleisesti, ei tietenkään niinku kaikki ole sellaisia, mutta aika lailla jengi on sillä, että niin on sit sillain, että hei, tää on uusi räppi, tää räppimeeninki, tää on niinku ihan kaameeta, että niinku on tosi niinku sillain, mikä se termi on, sillain niinku sisäänpäin. Joo. Niinku, että ei voi anna yhtään mahdollisuutta just vaikka äijälle tai Kledokselle tai jollekin vastaavalle, jotka on just näitä uusia tai uutta aaltoa. Ja niin. Se on outoa. Mekin kuuntelen aika paljon erilaisia genrejä just niinku. Kyllä mullakin on ollut just tällä niinku, että pelkkää metallia ja räppejä voi kuulla, mutta vittu mä olin 10 silloin, että mä en ymmärrä miten ihmiset voi olla vieläkin, niin että ei niinku, se on vaan heiltä pois tietysti, että ei se multa pois, jos ei joku pysty kuuntelemaan jotain toista genreä. Niin, kyllä. On se vähän outoa, mutta no kaikki omalla tavallaan. Niinpä. Kyllä. Mites tää mun kanava on kuitenkin tällainen aika just tämmönen trap-musiikkipainotteinen, tätä uutta räppiä käydään täällä paljon läpi. Pystytkö nimeämään jotain näitä niin kuin tällaisia just uuden aallon räppäreitä kautta träppäreitä ihan Suomesta, Jenkeistä, mistä vaan keitä sä kuuntelet tai jotain, keitä sä fiilat, jos sä fiilat ollenkaan? Versus Henrikin meiningistä mä tykkään ainakin tällä hetkellä. Okei, se on kyllä kova. Mä tykkään nimenomaan sieltä meiningistä, että se tuo jotain uutta erittäin hämärää tähän. Äsken ei, mutta vähän tulee kuunneltua kyllä, sit pitää niinku... Okei, aika kova. Kuitenkin Henrik on aika, tai monessa mun videossa pyörinyt ja leivannut kaverin kanssa. Eihän siis niinku mun kuuntelulistoilla pyöri, mutta niinku se on se meininki, mistä mä tykkään tällä hetkellä. Että... Niin, kyllä. Okei. Okay. Tää on jotenkin sit seuraavana tämmönen kysymys, että pystyisikö kuvitella, että joskus tulisi yhteiskappale? Tottakai. Kyllä. Tottakai. Kyllä. Katsotaan, jos Henrik, jos sä katsot tätä, niin tehkää biisi yhdessä, olisi kyllä kova juttu, tai ihan varmasti. Olisi. Joo. Mites mulla on tämmönen kysymys oikeastaan ollut joka näissä mun haastatteluissa, tällainen täällä loppupuoliskolla, ja tämmönen kun tossa pari kuukautta sitten, 3 kuukautta sitten menehtyy tämmönen
artisti nimeltä XXXTentacion, niin kuunteliko se hänen musaa millään tavalla? Tai oliko sulla mitään suhdetta hänen musiikkiin? Aika heikko suhde oli ennen kuolemaa, mutta sitten kuoleman jälkeen jotenkin sitten rupesin fiilistelemään vähän enemmän sen biisejä. En tiedä mistä johtuu, mutta Okei, joo. Ehkä se nousi sitten taas niin ihmisten huulille silloin, että rupesi kuulee enemmän joka paikassa ja tuli vähän biisit tutukset ja huomasi, että siellä on oikeastaan kovia biisejä. Niin, kyllä. Toihan että jos se julkaisi just uuden albumin, eihän tietenkään mikään Iltalehti siitä jaa. Mutta sitten kun se kuoli, niin tietenkin sitten niin. Joka ikinen maailman media niin. Tällä jakaa, että hei, nyt niin kuin artisti on menehtynyt ja sitten sitä jaetaan kaikkialla ja kaikissa someissa tulee kaikilta tunnetuilta tyypeiltä. Niin. Kyllä se niin kuin sitten tulee näkyviin saman tien joka puolella. Niin, kyllä. Se on kuitenkin aika surullinen juttu silleen, niin kuin, että kun sä kuolet, niin sitten susta tulee teeksä ihan superjulkis. Joo. Siis se on todella tunnettu kaveri kuitenkin, mutta tarkoitan siis, niin kuin, että heti kuoleman jälkeen kuitenkin striimit kolminkertaistui tyyliin meidänkin. Joo, samalla lailla Lil Peepillä ihan, niin, ihan täys räjähdys kaikissa heti sen jälkeen. Niin, kyllä. Se olikin mulla sitten seuraavana niin jatkoa tähän, että entäs nämä muut, jotka on nyt menehtynyt viime vuosina, Lil Peep ja silläkin vähän sama juttu, kuin, että heti, niin kuin, heti kun se tuli taas niin kuin näkyviin sen kuoleman jälkeen enemmän, niin kuulostapas vitun oudolta. Siis niin kuin ihmisten tietoisuuteen ehkä parempi sana, niin sitten pääsi kuuntelemaan enemmän, kun huomasi, että siellä on hienoja biisejä. Niin, kyllä. Pystytkö muuten nimeämään jonkun lempikappaleen tällä hetkellä niin kuin molemmilta tyypeiltä? Kyllä mä sanoisin Lil Peepiltä Save That Shit ja joo. Riippuu vähän fiiliksestä tietysti. Niin, se on todellakin se on fiiliksen sielläkin mukaan. Sielläkin on Xllä semmosia niin erilaisia kappaleita keskenään, että Niin, kyllä sehän jakautuu ihan täysin sillain kahteen osaan, että olisi niitä huutomeininkää ja sitten niitä erittäin synkkään rauhalliseen. Niin, kyllä. Kumpi sulle niinku yleisesti niinku uppoo paremmin, se niinku missä ollaan vihaneja ja huudetaan ja niin edespäin, vai sitten just se, missä on niinku just hyvät melodiat ja ollaan niinku rauhallisesti. Ja aika tasaan jakaantuu. Okei, kyllä. Mulla oikeastaan se on niin, että se huuto on enemmän mulle sillä lailla. Mä tykkään siitä jotenkin. En mä tiedä, se vaan natsaa. Riippuu tietysti, että jos vaikka vittu juoksee Cooperin testiä tuolla, niin en mä sit laittaisi mitään rauhallista biisiä soveriin. Niin. Riippuu niin, täysin, mitä puuhostelee ja mikä fiilis on, että Niin, kyllä, todellakin on sekin, mutta yleisesti mulla vaan on jotenkin se nappaa paremmin. Joo, ei, jos vaikka keikkareissulla ollaan menossa ja pitäisi fiilistä nostattaa, niin kyllä se huuto siellä enemmän pyörii. Niin, kyllä. Sitten taas kun tullaan takaisinpäin masentuneena, niin sitten toiseen suuntaan. niin, kyllä. Mites vielä muutama tämmönen, käydään nopeasti, tämmönen vaikka kuin Jimmy Wopo, ootko kuullut? En. Okei, selvä. Mites sitten Speaker Knuckers. Ei sano mitään. Okei, joo. Tässä viime vuosina mehtyneet. Tämä on siis Jimmy Wobohan kuoli samana päivänä kuin X. Okei. Ja sitten tämä Speaker Knuckers kuoli muutama vuosi sitten. Tämä Speaker Knuckers teki tällaista. Ääni on todella filtteröityä. Ja tällaista niinku, en mä tiedä miten se tittää. Kun mä en ole niin kauan sitä edes kuunnellut. Joo. Mutta joo, okei, selvä. Sitten tällainen niinku seuraava, mistä voitaisiin puhua. Tämmönen niinku kolme tämmöistä lempijuttua. Elikkä siis ensimmäisenä lempi, studio, niinku tämmönen keissi. Ja sitten se heitän kohta vähän tarkemmin. Sitten niinku lempi musavideon kuvaus. Ja sitten, no me käytiin se lempi keikkakokemus jo, mut käydään ne kaksi siis. Elikkä siis, joo. Ensimmäisenä, pystykö kertoa se lempi studio, niinku tästä niinku studiokokemus, studiomuisto. Ai, nyt tulee. Aika pitkälti niin kotona tulee sitten säännitettyä, että ei pahaa mennä studiolla pyöritty muualle. Että niin, jos studio voi olla niin kuin just sillä tavalla, tarkoitan niin kuin just vaikka sun kotona olevaa studio tai mitä vaan, missä että niin kuin duunatte musiikkiin, niin kuin sellainen niin kuin muisto sellaisesta. Että niin kuin just joku no uusi mikki kun saatiin ja huomasi, että jumalauta muuttui pikkusen meininki, että
laatu parani niin paljon, niin se oli tietysti hieno juttu, mutta... Joo, joo, kyllä. Kyllä sitten on niinku huonojakin kokemuksia erittäin paljon siellä, että 14 tuntia putkeen syömättä siinä. Vääntää jotain biisiä ja sitten kone paskas tai jotain muuta vastaavaa ja tiedosta poistuu, niin se on hienoa. Hienoa. Varmasti, tosi kiva varmaan. Joo. Pitkällä studiolla ja kyllä. Ääni mennyt paskaksi siinä, ettei voi enää uudestaan äänittää saman päivän aikana. Ja... ai ainoa hienoja hetki. Niin, kyllä. Mites tota, sitten toi, niinku, mites mä oikein muotoilen tää? Sillä niinku, että pystytkö sanoa, että minkä biisin teossa oli jotenkin semmonen erityisen hyvä onnistumisen niinku tai en mä tiedä, ehkä se on kohdasta vähän tyhmältä. En mä tiedä, ehkä se on vähän tyhmä kysymys. Otetaan tohon ehkä leikkaus. Vai onko se vastattu? No tota, edetään biisi nyt, kun sen sai sitten tuonne Lahden suunnalle. Mitä siellä on Lahden suunnalla? Siellä on tota, Nuutilan Eetu, joka on tota, negatiivisten nuorten, kuuluu negatiivisiin nuori, niin tota, hänen studiollaan on käynyt nyt tekemässä paljon. Niin, tää on hyvä, että saa vähän jaettua sitä, koska itsellä ei enää huomannut, että itsellä ei taidot enää riitä tuohon miksauspuoleen niin paljon, että tai riittää ehkä joo, mutta saa paljon laadukkaampaa kuin vähän ulkoistaa noita, niin. Se vähän helpottaa. Kyllä joo, todellakin. Mites tuo sitten toi musiikkivideon kuvausjuttu, minkä musiikkivideon teossa oli niinku kivointa, tai niinku, niin. Tai mistä jää niinku parhain niinku sillai, tai mitäs me nyt oikein muotoiltaan sillä järkevästi, että niinku, niin, minkä musiikkivideon teossa oli niinku jotenkin vaan kivointa? Boomin musiikkivideossa oli aika hauskaa kyllä. Okei. Tai sitten härskiä röyhkeä sillä. Siellä tapahtui kanssa aika paljon kaiken näköjään. Niin, kyllä. Joo, okei, selvä. Siinä me käytiinkin just toi keikkamuisto, tai niinku hauskin keikkamuisto tältä vuodelta, mutta niinku, miten sitten toi niinku, yleisesti, mikä on niinku lempikeikkamuisto? Tarkoitan niinku, just niinku keikan niinku esiintymispuolta, sitä. Ei sitä, mitä ennen keikkaa väkkärillä vaan niinku... Kuopion puikkarissa, kun oltiin ensimmäistä kertaa, niin... Okei. Siellä oli ihan saatanasti jengiä ja silloin niinku helvetin iso lava vielä ja tietysti kaikki korokkeet ja kaikki, että siellä pystyi oikeasti niinku käyttää hyväksi täällä vaikealla, mikä ei semmoinen, että joutui seisoo paikallaan. Se oli niinku yksi hienoimmista muistoista ja sitten tietysti Porin kabaretti, siellä oli päälle 1000 ihmistä ja sattui vielä samalle päivälle, kun kuvattiin sitä edetään musiikkivideo, niin kävi aika tuurit siinä. Niin, kyllä, todellakin. Mikäköhän takia Kuopiossa on kovin meininki? Slim Mill kuvatti isänkin kanssa joskus tota, tämmönen haastattelu ja siinä hänkin kertoi, että just niinku Kuopiossa oli ollut kovin meininki. Minkäköhän takia siellä on? Oikein tiiä. Ei tiiä. Joo. Mies tota, tehän teitte Slim Millin kanssa just tota biisin tossa ehkä joku 5 kuukautta sitten. Jotain on tollaista niinku kuitenkin, alkukesästä kuitenkin, niin tota, siinä Slim Mill kertoikin just syyn, että niinku, miten te päädyitte niinku yhteiselle tai niinku biisille, samalle biisille, että mä seurataan omaa. Niin tota, käykää tsekkaa se Slim Millin haastattelu, tossa jossain linkki siihen, mutta älä mä tsekkaa sitä vielä, me tsekkaa sitten, kun tää video loppuu. Mutta joo, tuleeko joskus yhteisbiisejä lisää Slim Millin kanssa? Tai siinähän puhui just, että molemmat fiilaatte tätä psyke-meininkiä, ja sekin biisi oli just tämmönen psyke-biitillään, niin kuullaanko me joskus vielä yhteiskappaleita? Ei mä usko. Kyllä mä ajattelin niin kuin tehdä monen eri artistin kanssa yhteisbiisejä, en pelkästään niin kuin samoja. Niin kyllä. Okay. Muutenkin vähän, en tiedä. Vähän mennä nyt ehkä eri suuntaan tässä projektissa. Että Ei peleillä ihan niin paljon enää. Seuraavana puheenaiheena, missä sä näet itses muutaman vuoden päästä, tai mitä sä ainakin toivoisit, että sulla olisi? Niin kuin just vaikka musiikillisella saralla, tai ihan mitä vaikka tässä niin kuin omassa siviilielämässäkin. Ihan mitä vaan.
No keikkojen ja kaiken suhteen toivon, että olisi aika pitkälti sama tilanne mitä nytkin, mutta vähän saataisiin helpompaa tästä hommasta, kun jätettäisiin päihteitä pikkusen vähemmälle noille keikkareissuille, niin tässä pystyisi tekemäänkin viikolla jotain. Että sitä toivon, että se saadaan vähän kuria jossain välissä. Niin, niin kyllä, kyllä. Okei. No mitä tavoitteita sulla olisi niin kuin just saavuttaa tässä musiikin saralla? Tietysti platinajulkaisuja ja tällaisia, päästä festareille soittaa. Et ihan niin kuin samaa meininkiä, mitä nyt teki ja saada yrityksen takana tämä pyörii kuitenkin koko oikein ulmaa touhu, että saadaan jätkille palkat ja itselle ja pysyy leipä pöydässä. Ja siitä nyt on haaveilu aina, että pystyy musiikilla itseänsä elättämään ja pidetään siitä kiinni. Seuraavana, kuten mä sanoin, että lopussa on tämä kuuntelijoiden Q&A, on saanut kysyä kysymyksiä ja tuolla mun IG:ssä ja mun IG osmanotti YT, kannattaa käydä tsekkaa se, mistä linkkejä tuonne alas. Ja joka tämmöisen haastattelun lopussahan tämä on ja kannattaa käydä seuraan, niin pääset ehkä mahdollisesti seuraavaan tulevaan jaksoon. Ja aloitan kysymyksellä. Täällä on Emily Minaj kysynyt, että onko Ogum nähnyt niinku noi CS-sessarit nimisen biisin. Sen jonkun semmoisen parodia. Joo, on nähnyt. Mitä mieltä sä oot siitä? Joo, hauska, että on nähty vaivaa tollaseen. Okei. Onko sä pelannut sitä CS-peliä? Mä en kauheasti pelaile Ei tuu pelailtua kyllä juuri yhtäkään. Sen verran kiire on joka päivä. Kiirettä sitten niin paskana, ettei pääse sohvalta ylös, mutta ei tuu pelailtua kyllä. Joskus tietysti koittanut kaikkia ja PUBGia tuli joskus hakattua, mutta sekin jäi sitten. Okei. Ei ikinä oikein uponnut noin mitkään pelien pelaamista. Niin, kyllä. Mitäs seuraavana Lassi Polso on kysynyt, että Oushi, mikä on ollut parasta ruokaa, mitä olet syönyt keikkamatkoilla? Siis en muista kyllä, missä oltiin keikalla, ei ollut yhtään nälkeä eikä mitään. Ja sitten Päkkärillä oli tuotu vaan niinku 4 ateriaa folioihin käärittyneistä tavattiin, siellä oli jotain pulled porkkia ja jotain kasviskratiinia, mutta se oli sitten semmoinen safka, että se on jäänyt kyllä. Tarvii soittaa baarille kysyä, että mistä se on haettu ja ruveta syömään sitä pelkästään. Okei. Aika erikoinen, kyllä kaikkia ravintoloita ollaan käytetty sen läpi, mutta tietysti. Pulled pork on kyllä todella hyvä. Tai itsekin on sitten kyllä tullut syötyä. Seuraavana on sitten mat.jax on kysynyt, että mikä on sun lempielokuva? Ai jumala, mä vihaan näitä lempijuttuja kyllä. Ei vittu. Ei ole mitään lempielokuvaa. Mä en nosta mitään ykköseksi. Ei niin kuin biiseissä tai artisteissakaan. Tai okei. Se on vähän enemmän vastattu. Niin. Joo. Sitten tässä on kysytty Iida Virtanen alaviiva sekä olikohan Kiisa Wilson taisi olla, jotka on molemmat kysynyt samaa kysymystä. Ja se on, että milloin Hämeenlinnassa keikka, joka ei ole K18? Toivottavasti ei ikinä, koska vihannoita alaikäisille vedettäviä keikkoja, koska Forssassa tehtiin kerran ja se oli niin pieniä lapsia katsomassa sitä, että oli ostanut siitä meidän myyntipisteestä oikein Ullamaa ja Pipon, niin oli niin pieniä lapsia, että se Pipo vei niin kuin puolet sitä lapsesta sisäänsä. Niin en mä halua esittää tämmöisiä biisejä alaikäisille. Ei se vaan sovi yksi yhteen. Niin, se oli erittäin stressaava keikka. Se piti olla K15 vai joo, ja sitten viikko ennen selvisi, että siellä ei ole ikäraja ollenkaan. Että pääsee vanhempien kanssa katsomaan ja vanhemmat ei ihan luottu selvää, että mitä mennään katsomaan. Niin, kyllä. Joo. No mä
mä kyllä ymmärrän ton ihan täysin kyllä, joo. Että sinne tulee jotain tosi nuoria ja kuuntelemaan tota. Kuitenkin sillä aika rankkoja tekstejä ja sullakin niin. On sillä, mitkä ihan sovi ehkä kuitenkaan perheen nuorimmille. Joo, että, ei tiedä, millaisia vaikutteita ottaa, enkä todellakaan halua niinku, että ottaa vääriä vaikutteita näistä. Okei, viimeisenä kysymyksenä Hilma Kuittinen on kysynyt, että mikä on elämän tarkoitus? Kauhean diippi nyt. Elämän tarkoitus. Nauttia siitä, mutta ei liikaa. Okei, okei. Selvä. Mites tota... No onko jotain lisättävää tuohon? Mä vähän lopetin ton kesken, tai olen puhumaan kesken kaiken. Okei, joo. Jotta tuonne tatuointi seuraavaksi. Okei, joo. Mietin lausun. Joo, joo. Mites tota... Tässä oli oikeastaan noin kaikki kysymykset tota... Haluatko sanoa tähän loppuun jotain terveisiä sun kuuntelijoille tai jotain motivoivaa, jotain... Ihan mitä vaan, mitä sä haluat sanoa tähän niin loppuun tai terveisiä? No, voisin semmoisen kertoa, että paljon kysellään oikeastaan joka päivä, että koska tulee uutta biisiä, niin... Uusi biisi tulee sitten, kun se on valmis, että ei mulla niinku... Kyllä mä julkaisen ne heti, kun ne on valmiit, että... Ei se tule sitten kysellä joka päivä. Joo, joo, joo. Eipä muuta, että... Okei. Okay. Pysykää. Evätti. Okei, okei. Eipä siinä, tota. Kiitos, että lähdit tähän messiin. Kiitos, kun pyysit. Ei mitään, tota. Toivottavasti oli hyvä video. Kommentoi alas jotain. Ihan mitä vaan, mitä olisi parannettavaa näissä. Ja tota. Ihan mitä vaan, oliko hyvä video. Ja tykkää tästä videosta, se oli hyvä video. Ja en mä tiedä. En mä oikein tiedä, mitä tähän loppuun mitä sanoo. Kaikki nämä, mitä kaikki toivottavat sanoa, että seuraa meitä IG:ssä ja bla bla bla. Me pistetään linkkejä tuohon alas ja eipä siinä. Kiitos, että katsoit tämän videon ja näkyy joskus. Se on moro. Moro.